Hyvää päivää Suomen kansa. Ja olen myös Suomen kansalainen. Joo, me halusin puhua semmosesta oikeusmurhasta, mitä mulle on tapahtunut julma. Ja jos aloitetaan siitä, että sanottu, että Suomi on maailman onnellisin maa. Se voi pitää paikkansa, mutta ei kaikkien kohdalla. Että minä 17-vuotiaana ryöstin huoltoasema ja 2 muuta ryöstöä sen jälkeen tein. Sitten jouduin tuossa 18 vuoden ikäisenä vankilaan Pyhäselkään ja pääsin vapautta vastaavalla ja menin Siilasen terveyskeskuksen kysymään päihdeongelman apua hoitajilta ja että halusin lopettaa päihteet ja sen jälkeen ne laittoi Paiholan sairaalaan ja mä en suostunut syömään psykoosilääkkeitä ja sitten oli vankeustuomio jäljellä siinä ja mut laitettiin niuvan mielentilatutkimuksen enkä selkä suostunut lääkkeitä syömään, niin ne diagnosoi mulle paranoidisen skitsofreenia ja oli 7 vuotta niuvassa leponneksi lääkityksellä ynnä muita. En muistakaan mitään lääkkeitä, kaikki ne syötti mulle. Se hoito kesti kuntoutuskotien kautta ja kaikkea tällaisia ja 7 vuotta suunnilleen. Sitten 2015 menin päihdekuntoutuksen Helppiin ja oli siinä 7 vuotta raittina, 3 vuotta polttamatta oli ja 6 vuotta polttamatta ja 3 vuotta oli ilman lääkkeitä ja sitten mä opiskelin siinä CNC-koneestajaksi ja sitten on palveluavustajan koulutus on ja sitten ollut Aplolla töissä silloin CNC-koneesta aikoihin ja sitten mä kävin yksityisten lääkäriltä kysyä, että kirjoitatko se taksikuljettajan luvat mulle. Mä en ollut 3 vuotta syönyt mitään lääkkeitä, niin se kirjoitti mulle ja kävi järjestyksenvalvojakurssin ja sitten kävi taksiyrittäjäkurssin ja ajoin taksi siinä ja vuoden päivät ja sitten yksi rikollisorganisaatio halusi laittaa kaivinkonefirma mun osakeyhtiö, mutta mä en suostunut mihinkään talousrikokseen. Todennäköisesti, tai rikollisorganisaatio vai yksi henkilö sitä rikollisorganisaatiosta, niin ne olisi todennäköisesti tehnyt 1 velat ja huumannut minut sekaisin ja saaneet jotenkin itsensä pois sitä osakeyhtiöstä ja mä olisin joutunut niuvan takaisin, mutta en suostunut siihen ja se epäonnistui juttu. Ja mä olin poliisin suojelua pyytänyt 3 kertaa. Ja mulle tuli laitouhkaus 12.1.2023 sitä rikollisorganisaatiota ja 19.1.2023 mua puukotettiin 6 kertaa, että mä sen kuolla. En tiedä mikä on tämän puukotuksen takana. Mutta se rikollisorganisaation nimi mainittiin tässä. Ja mä olin poliisin suojelua pyytänyt ja julkinen terveydenhuolto oli laittanut mun terveystiedot sinne, mitkä ei pitänyt paikkansa, niin ne uskoi mun juttuja, ne ei estänyt sitä puukotusta ja ne teki omat paperit oikeuteen, pelasi itsensä siitä. Ja sitten tämä yksityinen lääkäri määräsi mun diagnoositesti. Todennäköisesti olisi voinut pihalle lentää sieltä Mehiläiseltä, jos ne testit olisi mennyt ei hyvin. Mutta sitten se multa purettiin paranoidisen skitsofrenian diagnoosi ja se meni sitten hoitovirheenä potilasvakuutuskeskuksessa läpi, mutta se on yli 10 vuotta vanha hoitovirhe, niin en saa korvauksia, mutta se on tutkinnassa vielä se asia ja mä oon vedonnut siihen, että kun tämä ilmoitti mun terveystiedot poliisille, että se vaikuttaa tänä päivänäkin, sitä ei enää tänä päivänä, sen aikaisesti mun elämä ja se on tutkinnassa se asia ja siinä on sitä ennen pahoinpitelykin oli ja kaikkea muutakin ja sitten
mä sitten laitoin oikeusministeriin, mä hain presidentin armahosta, kun tuli, siinä mulle päihdeongelma tuli siinä puukotuksia ja pahoinpitelyiden yhteydessä. Mulla on ylilääkäri lausuntokin siitä, että mulla on tullut mielenterveys- ja päihdeongelmia, eli traumat. Niin laitoin oikeusministeriin nämä kaikkien poliisien ja asianajan dokumentit, niin ne heitti valtakunnan syyttäjälle, mutta nekään ei tutki sitä asiaa. Ja mulla on päihdeongelma ja nyt mä joudun traumoihin polttaa kannabista ja benzoja, lyrikoit syömään ja sitten niin kuin mun terveystiedot on siellä poliisilaitoksella, mitkä ei pidä paikkansa ja ei kiinnosta töihin mennä eikä mitään muutakaan. Että toivon, että selaisit tätä niin kuin videoa, kun tämä YouTuben kautta Sapinen niin kuin rahasumma olematon, mikä se onkaan, niin mä voin sitten jatko-osioita, kun mä oon kirjoittamassa kirjaa semmoista, että Niuvaniemen lääkäreiden kultakaivos. Eli kun siellä sai lääkkeen, jos olet liian vahvasti eri mieltä hoitajan kanssa, niin ne lääkärit saa provikan sitä lääkkeestä, mikä ne määrää. Niin siellä annettiin lääkkeitä tumpottaa ihan täyttä ihmisten lääkkeitä. Ja sitten mulla on semmoinen pyhä kirja, sekin liittyy minun, mä aion kirjoittaa, ja sitten Taivaan kansalainen. Ja sitten jos tässä tulee suosio tästä videosta, niin mä voin videopätkiä laittaa sitten lisää kaikista näistä kirjoista ja näistä, minkälainen arki on Niuvaniemessä olla vääränä ihmisenä ja yhteiskunnassa vääränä ihmisenä. Ja mä oon ollut yhteiskunnan kynnysmatto sekä kansalaisten suhteen, että osikailu mun diagnoosin takia, että mä en ole pystynyt puolustautumaan. Niin tämmöisen videon minä ajattelin laittaa, että käykää katsomassa, niin autatte yhtä Suomen kansalaista, joka ei ole saanut oikeuksia ja halunnut olla työntekijä, järjestyksen valvoja ja taksikuljettaja, eikä ole saanut sitäkään olla. Että tämä rikollisorganisaatio sai mut päihteitä vetää ja sitten niinku on aika rankkaa sille, mutta saappat jalassakaan tästä lähettää se mitään ihmeempiä satu, että otetaan vielä se tutkinta siellä, että loppuun asti mennä, että itteni en vei, vaan mä uskovainen ihminen, en mitään hengiltä eikä mitään, vaan jos päihteitä käyttää, niin jossain vaiheessa se ennenaikainen kuolema tulee. Tai sitten niinku, mä oon tämmönen tuurikäyttäjä, tämmönen, että mitään kaksi käsiä käytä, mutta vähän kun ei trauma, kannabista kun polttaa, niin traumat ei ole niin aktiivisena, että on niin paljon vihaa sisällä ja kaikkea, mutta jos tästä tulee suosio tällä YouTubessa, missä tämä nyt liikkuukaan, niin mä sitten rupean avaamaan vähän näitä kirja-aiheita ja kaikkea muutakin, että ei se oikein muutakaan toimeentuloa, että mulla on dokumentit näyttää kaikesta, että niitäkin saa tarvittavasti, jos pyytää, että tietysti peitetyt yksityiskohdat, henkilötunnukset ja tämmöiset, niin näin tämä Suomen maailman onnellisen kansalainen, jota sanotaan Suomen kansalainen terveydenhuolto ja kaikki, joidenkin kohdalla se on oikein, mutta mun mielenterveysdiagnoosi, kun saatiin, sä oot sairaalassa D-luokan kansalainen, mä avaan siitäkin asiasta vähän enemmän, mutta kun silti mä haluan olla suomalainen. Norjaa olin jo pakolaisena lähdössä täältä, mutta dokumentitkin voi näyttää. Kiitos teille ja kiitos kaikki, ketkä katsotte, niin se tsemppaa minun. Hyvä, kiitos, moi.